Tervepä terve kaikille. Tänään me pelataan Vetskun kanssa vanha kunnon legendaarinen pickaxe-haaste. Jos tulee joku näistä, niin sovitaan, että tämä on sininen, tämä on sininen, tämä on sininen. Ja punainen, niin se olisi vaikka niinku leike sitten, ja tämä on taas sininen. Juu, eiköhän mennä suoraan peliin. Moi kaikki! Mä pääsen vetämään vihreillä. Pelkästään vihreillä. Hei, sä oot matsissa jo. Juu. Mäkin oon vihreillä. Tää on helppo haaste. Okei. Nyt mä halutaan kuitenkin tästä voittaa, joten mennään holliin. Mä saa oikein ehkä jatkata jätskiä. Juu, katsojille tiedoks tänään on ollut 28 astetta lämmintä. Mitä? Ha? Oikeesti. Ai niinku sä oot käynyt pihalla. Oon kerran. Missä vaiheessa aini niin ennen kuin servut tuli? Vai? Ei. Tunti sitten. Ai niin, siis täytyy sanoa, että Fortnite Season 7 on tullut samana päivänä. Tai siis siinä päivänä, kun mä kuvaan tätä videota. Mä löysin laaman. Mistä lähtien laamat on juossut karkuun? Tästä seasonista. Se on sinänsä ihan kiva, että laamoistakin on tehty. Ei niin, mä en saa käyttää varmaan harmaitakaan. En saa. Saa käyttää vaan vihreitä. Tiedätkö, että hiilit on sallittu? Joo, kaikki hiilit on sallittu. Ei tarvitse pärjätä pelkillä mineillä ja medarilla. Ja rakennusmateriaalihan on tietysti sallittua. Ihan mikä värisenä tahansa. Oikein tähän mun talan taisi lentää tää äijä. Niin, mä huomaan sen. Okei, se on tässä. Sillä on ase. Sillä on haulikko. Älä lähde haastamaan heti. Onks sulla asetta? No ei ole. Jee, täällä on harmaata pelkästään. Se on tässä, on tässä. Jäi. Mä en sheikka. Aha, hän liivas. Ai niin, se on harmaa pumppu, ei saada sitä käyttää. Yes. Aha. No, mulla on kaksi riflejä. Vihreitä. Tietysti. Miks sä käytät kahteen riflejä? Tässä tyyppi. Okei. Okay. Ah niin, kato tässä joo. Ah, se käytti VH-asetta. Missä se niinku on? Onko se tässä? Tossa! Jäi. Ois voinut shakeata, mutta en mä vittu. Okei, täältä mä sain SMG:n. Mä saan toiseksi aseeksi AK:n. Okei. Mä löysin haulikon itselleni. Koska mulla on hiiliä niinku. Mulla on 30 AP. On mulla sulle pandake. Okei, mä ammuta. Tuossa on noin pandake. Enhän. Mä etin omat lootit. Ja sä etit omat tyypit. Jes! Pumppu! Tuuks sä auttaa mua tän yhden äijän kanssa? En. Mä hiiloin. Ei, mä sain dessun. Aha, tästä aidan läpi pystyy siis niinku ampumaan vai hä? En mä. Mä oon tulossa. Sä et voi kuolla tommoselle nössölle. Kyllähän mä voin aina kuolla. Missä se on? Se on tässä alla. Hakkaa tätä mun boksia alas. Kräkkäsin. 22 white. Jäi. Miten se ehti knokkaamaan mut? Tukkare vaama. Siis samaan aikaan kun mä tapoin sen, niin se tappoi mut. Nyt hiilaat. Please. Oikeesti. Onks sun meillä riivaa vieneks mä enää bandaket? Ei oo metkittiä. Hei, mut mä katon, et yks tällä ei oo mitään muuta luuttia. Ai niin, mehän ei muuten saa käyttää mitään VH-asetta tai muutakaan. Ei niin. Mä lähden tällä autolla. Haluatko kyytiin?
Itse asiassa ota oma auto. Jos sä et täällä tää on bensaa. 4-3. Tää tarpeeks pitkälle riittää. Nyt luullaan, että me ollaan kaksi eri squadia. Ja tossa ois ollut iso kyllä, mutta... No me tarvitaan se. Minkä takia me sitä ajetaan koko ajan se ohi tässä? Me halutaan ihan nämä kunnolla fightia. Vaikka me on pelkkiä vihreitä aseita. Tuolla on mitään VH-lla. Me halutaan vaan nyt alueelle. Ei me haluta panna. Ammutaanko sua vai ammuksen? Näitä ammutaan. Ah, meitä ammutaan selästä. Tossa on toi yksi äijä. Kräkkäsin. Toi ihan lovi. Tässä talossakin on. Yksi jäi. Toinen tulee. Vihreät. Vitsi kun koneella pääsee niin nopeasti matsiin. Tää reilua. Mulla on epikit. Ei! Onks sulla epikit? On. Jes, eli mä saan lootata lähes kaiken niitä. Ei, mä voin craftaa. Onko craftaaminen sallittua? On. Niinku sinisestä epikkiä. Kyllä se minun historian kirjoissani on sallittua. Historian kirjassa. Juu, historian kirjat. Mä mennään holliin. Okei. Okay. No sitä me voidaan tietysti nää kaksi matsia leikata aika sulavasti yhteen, kun... Hollyssa molemmissa matsissa. Tänne tulee yksi duo. Eli mennään samaan taloon. Joo. Meinaa mä en saa asetta. Niin, totta. Tuu tähän taloon. Tähän. Okei. Okay. Mä oon jo tässä. Sitten mä tuun sinne. Olisiko Dessu? Ei. Mä olin asetta sitten. Vielä. Niin. No, itse asiassa, käytänkö mä pidän tota... Ei. Vihreätä assaulttia. Sitten mä sen upgradean. Siis jos sä upgradeat, mut sä et saa yhtään ainoata luotia ampua sillä. Mä saan tässä ilmaisen tapan kyllä. Mut sä et saa käyttää sitä. Haaste on haaste. At least mulla on sulla kaksi mini. Tänne tulee muuten vihuja. Autolla. Se on se yksi. Huomaan. Aha, siellä on myös tuu pois sieltä. Okei, mä kuolen. Niin siksi just tuu pois sieltä. Tuu. Meidän pitää mennä kauemmas, kun näemme... No voi juma nyt. Huomaa tosta. Kai tostakin joskus bensa loppuu. Siinä ei ole bensaa. Mutta se sähkö, mikä ikinä se nyt onkaan. Se ei lopu. Loppu. Se vaan latautuu maassa ehkä, en mä tiedä. Niin. Silloin kun se hän ampuu, niin silloin. Kiftaakko jos mä saan sulle tästä chestistä epiki? Joo. Oho. Voi harpa. Mä juon nopea tai ison tästä, niin sitten. Vitsi kun mulla on oikeesti epiki. Enemmänkin sininen tai vihreä tai harmaa. Harmaa helpompaa, koska sitä löytyy eniten. Mä tein joskus aikoina mun luokkalaisen kanssa tän saman haasteen, niin me saatiin siiset. Mä voin käyttää tätä. Hirveästi. Okei, mä vois käyttää tätä harmaata pistoolla tästä alusta. Totta. Tää on nykypäivänä ehkä vähän hankalampi tehdä tää haaste kuin silloin aikoina. No varmaan, koska silloin kaikista asioista oli epikki. Ei kaikista, mutta... No oli, melkein kaikista. No mulla on sulle minit. Mulla on sulle isä. En mä isoja tarvi. No vois käydä kattoo näpää tosta paikasta. Totta. Nyt kun tää holli on vihdoinkin alueella. Mä tän auton mukaan. Tai et sä ois kyllä nopeampaa ollut kävellä vaan sinne. Kerro ikäne, että onko siellä subgrade-bentsiä? Täällä on subgrade-bentsiä.
Okei. Ja siihenkö... Mä tänne vaikka tanssin vihreän SMGn mukaan. Vihreän taktikaalin. No, tässä on muuten sininen Bolt, upgradea sen, niin sä saat Big Boltin. Joo. Yes! Yes! Mä sain tota toi niin tonne... Sulla on vihdoinkin ase. Ei, en mä saanut epikkiä, mutta sain sinisen assaulten. Mutta onko sä tulos tänne, kun tää Big Boltia upgrade benchi? Joo, koko ajan. Mä sinä napeen auton vaan. Mä tää luutan jo koko päivä ja sä auton löysit auton. Missä se on se upgrade? Se on tuolla. Tuosta auton luona. Ei, oisko sulla nopeasti please 109 kultaa? Eikö sulla riitä goldit? No ei riitä. Pitää katsoa, kun mulla on itselläkin toi yksi tehtävä. Pitää kolme no, upgradeata. Tuu mennään haastaa, ei siellä ole mitään epikkiä, mä tarkistin. Niin, mutta siis jos siellä olisi ollut kaikkea sohoja ja kaikkea. Sitten sulla on muuten panoksia tuohon snipuun. No, on mulla 18. Ja sulla itellä on snipua. Ei. Ammutaanko sua? Mä en tiedä yhtään. Joo, tässä on tyyppi. Tänas. Mä jumis tässä portaikossa. Jäi. Nice. Mä saan nyt tonne... Craftettu... Ei jumaa. Näin se olekaan craftettu. Hei, se on mun auto. Tuu sekä tähän. Tää on mun... Tää on... Se on mun auto. Heippa. Sitä tää jätti jengi jollekin tihulle. Aha, jonkunlaiset crashpadit on tullut takaisin. Niin, kaikki nyt sen tietää. En mä, koska mä en ottanut tänään mitään selvää tästä sisällöstä. Miks sä oot siellä? Tuu tänne. Koska mä tankilla. Ei me tarvita täällä vihuja. Sitten on. Me varmaan tätä isoa tarvita. Vaikka mulla onkin kaks. Mikä no tossa? Enää kyllä tarvita. Weapon O-matic. Tää saa sitten tuu sinisen pumppu. Mä käytin kaiken goldin tohon upgradeen. Tässä on sininen pumppu, sä voit sen upgradeata, jos täällä on jossain lähellä upgrade bench. Täällä on susia. Ei! Mä asuin tähän äijään, tää joutuu... Eiku aataankin tää botti. Oho! Ei tällä tulee sininen ase. Jaha. Vitsi, tän tyypin aimi on surkea. Se on tossa... Tää on tyyppi. Joo, se on tossa rekan takana. Täällä on vähän useampiakin tyyppejä. Kuus kaks tehty shieldia. Hyvä. Okei, tässä on toinenkin äijä tässä toisessa lähemmäs buildissa. Tossa. Okei, mutta kato alue tässä. Joo, lähetään sinne. Ei lähetä kyllä mennään, kuule. Mennään. Jäädään holdaamaan vielä sitten. Jaha, taas mulla. Cleaver bits. Lähti rekalla. Ammutaan nyt. Tossa on yksi äijä juoksee kyllä. Joo. Onko sen markkerissa on vielä tuolla? Sitten vähän on. Toinen katolla, toinen tuolla. Joo, mä huomasin. Meitä ammutaan myös muualta. Ihan tällainen tiedoksi. Kolme yksi hitattu katto äijää. Juu. Jäädään fightaan nää yhdet äijät. Koittaa ampuu mua snipulla tää yksi äijä. Missä se on? Siis tossa katolla edelleen. Et sä sano, että toi meni just kyykkyyn.
29 tehty kattoäijä. Jäi. Siis se kattoäijä vai kuka? Täältä. Tossa boksissa on yksi äijä. Juu, mä tiedän. Eikö se on tossa päällä? Se on tossa boksissa. Alue tulee kohta. Juu. Mennään holdaamaan sitä. Tää 29 sieltä jo. Sä mä en voi sitten käyttää totta kai sitä mun... 56 tehty sieltä. Mennään mä tiputan sen. Ja se tipahti itte. Jäi. Hyvä. Ei. Ootko sulla hiiliä? On, mulla on 3 medari. Tossa on yksi yes. Äänä. Yksi tässä puskas. Yes, yksi medari. Tuolla on loput. Loput vihut. Mutta tuttu kantoita merkiten. Joo. Onks tää kalastajamäkki ei oo vielä alueella? Mä avaan tän chestin täältä nopea. Okei, täällä on pinkki AK. Tuli. No mut mulla on ne... Mä tuun. Skari. Joo! Sä näyt siitä läpi. Haluut sä revaa? Sä ehkä niinku puildaat. Miten se äijä näkee tää tasan tarkalleen, missä mä olen? Tää on 2v2. Onks sulla sun medari? Mä varmaan on. Hyvä. No joo. Miten se ei revannu? Siis mä sekunti sen jälkeen, kun se oli täysillä. Jaha. Joo, kiitos. Oisit revannut vaan aikaisemmin. Mä voin näyttää sulle tuot videotallentajat, miten kauan se oli siinä niinku mukana. Mä ei kiinnosta. Olisit revannu ennen kuin sä olisit siilannu. Mä käytin kerran sieltä siilata edes. Okei. Okay. Mä esittää selvästi vähän nuupempia. Hei, onks tää 2v2 vai? Hei, tää on 1v1v1. Jaha. Mistä sinä puut on ärsyttäviä? Mitä mä en osu? Miten tää osuu jokaisen?